Nykypäivän kilpailutilanteessa organisaatiosi suorituskykyyn vaikuttavien tekijöiden aito ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeää. Vertaillaanpa, miten henkilöstötutkimukset kuten ENPS ja liiketoiminnan EKD-analyysi voivat olla avuksi. Henkilöstötutkimukset kuten ENPS keskittyvät työilmapiiriin ja mittaavat työntekijöiden tyytyväisyyttä ja sitoutumista. Ne tarjoavat foorumin palautteelle, tunnistavat kipukohdat ja tuovat esiin myös johtajuuden vahvuudet ja heikkoudet. ENPS tarjoaa oivalluksia strategisen suunnittelun ja päätöksenteon tueksi. EKD-analyysi ottaa laajemman lähestymistavan ja pyrkii kehittämään yli 10 hengen yritysten liiketoiminnan elinvoimaisuutta. Se yhdistää työntekijöiden ja johdon kyselyt kattavaa arviointia varten. Välittömät raportit kattavat yrityksen kulttuurin, johtamisen, kyvykkyydet ja tehokkuuden sekä näiden vaikutukset toiminnallisiin ja taloudellisiin mittareihin. EKD-analyysi kiteyttää yrityksen vahvuudet että kehittämiskohteet. Lisäksi se tarjoaa parannusehdotuksia sekä yrityskohtaisen ja yksilöllisen oppimispolun. EKD-analyysi tarjoaa yksityiskohtaisen näkemyksen yrityskulttuurista, johtamisesta, tehokkuudesta, henkilöstön kyvykkyydestä ja osaamisesta. EKD analysoi organisaatiota, prosesseja, toimintamalleja, motivaatiota ja tiimien yhteistyökyvykkyyttä, yhdistäen ne toiminnallisiin ja taloudellisiin mittareihin. Henkilöstötutkimukset kuten ENPS keskittyy työntekijöiden näkökulmiin, kun EKD-analyysi tarjoaa kokonaisvaltaisen, tietoon perustuvan alustan kattavaan liiketoiminnan arviointiin ja kehittämiseen. Implementoi sinäkin maksuton EKD-analyysi ja kehitä yrityksesi elinvoimaa ja kilpailukykyä. EKD-analyysi tuottaa niin nopeita tuloksia kuin kestäviä, pitkän aikavälin mitattavissa olevia vaikutuksia.